Marikallon virtsi sillä pääsee lehteen. Martina taas haluaa Jeremekon vierensä ja Ketola ei voinut olla missi, kun kerran lehdessä näky sissin tissi. Seiska kustantaa sun matkan maailman ääriin. Roski ihastui miljonääri Jennin sääriin. Kuka jaksaa kiinnostua Marikasta? Sen äijä kylpee Pariisissa sampanjassa. Julkisuuteen, elämään uuteen. Nää tahtoo välttämättä päästä sedun vippiin. Julkis, se haluis olla julkis. Bailata sedunkaan. Olla kuuluisa, ihailtu. Julkis. Tehdä paljastus. Oi julkis. Tissejä on siellä ja tissejä on täällä. Janatuisen Jani tallon isoimmat päällä. Martina Aito-lehdellä on myöskin silarit. Leikkauksesta tuli hyvät fiilarit. Marika on lähes aina kotona alasti. Sen hän viime viikolla lehdessä paljasti. Kuka jaksaa kiinnostua Marikasta? Sen äijä kylpee Pariisissa champanjassa. Julkisuuteen.